tiennyt, että Momkiro on perustanut Minecraft-tiimin nimeltään Mystical. Ja tosiaan tässä videossa näytin tän basin, mitä me ollaan rakennettu nyt vähän aikaa tässä näin. Ja nyt tää on niinku viimeinen klippi. Mä esitän teille tän tiimin pelaajat. Eikä tässä on Fullitry, sit tässä on KP9988, Smirre JR ja Momkiro, tän tiimin liideri. Ja tosiaan Corrupting ei oo ehkä ihan pysyvä team-memberi, mutta katsotaan myös miten pyritään. Eipä mitään, kiitos et katsoit tän videon ja toivottavasti tykkäsit ja paina sitä vitun subscribe-nappulaa ja like-nappulaa. Kiitos.